Korpi Forest ja taukotorstai, tervehdys taas. Sellaista ajatusta tässä pyörittänyt, että mehän paljon tiedetään, että stressi sinänsä ei ole paha asia, että on sitten hyvää stressiä ja huonoa stressiä, ja stressi on aika välttämätön tietyissä asioissa, että ollaan tässä ja nyt tämän evoluutionkin näkökulmasta. Mutta toinen asia, mikä on kanssa samansuuntainen, on tämä meidän kuormitus, eli tämä kognitiivinen kuormitus, niin ei sekään ole paha asia, se on vaan asia, joka tapahtuu. Ja siinä on ehkä tärkeämpi kanssa ymmärtää se, että me kuormitutaan joka tapauksessa, onko se sitten ikävää tekemistä tai mukavaa tekemistä. Eli se juttu on siinä, että kuinka me hallitaan tätä kuormitusta. Eli kognitiivisen kuormituksen hallinta on se avainsana siihen palautuvaan työpäivään. Mut tämmöisillä ajatuksilla tällä kertaa. Ja oikein tauollista torstaita. Kiittäen. Korpi Forest kiittää. Moikka.